9.8.2023 ja sieltä löytyi pieni kanttarelli. Sieltä pääsi varmaan tutkia tätä paikkaa tässä nyt enemmänkin sitten, kun kanttarellit on sellaisia, että ne kasvaa usein samassa paikassa. Nyt olen täällä tutkimassa tutkimattomia metsiä. Ja olen kävellyt tällaista metsätietä pitkin tässä nyt jonkin aikaa. Ja eteeni on tullut koko ajan sellaisia teitä, pieniä polkuja, joita pitäisi lähteä tutkimaan, mutta täällä olen joutunut myöntämään ihmisen pienuuden ja voimattomuuden näin suurien asioiden edessä, että ei ihminen pääse aina sinne, minne tahtoo. Se on ihan mahdotonta. Jokainen polku, joka on tästä tiestä lähtenyt eri suuntaan, niin on ollut tosi houkutteleva. Ja kun mä oon täällä ekaa kertaa, ensimmäistä kertaa täällä metsässä, niin mä en voi lähteä joka polkua tutkimaan. Mun pitää valita joku asia, joku polku tai tie, jota mä tutkin nyt. Ja sitten tänne maalle ollaan muutettu mahdollisesti loppuelämäksi, niin mulla on sitten loppuelämäaikaa tutkia näitä muita paikkoja täällä, kun olen ensin tutkinut vaikka tätä tietä. Sieniä on tosi vähän edelleen. Ja metsään niitä ei juurikaan ole noussut. Siksi mä oon tässä polulla ja tästä niitä on vähän se tai tiellä. Tästä niitä on vähäsen löytynyt. Sateita on kuitenkin tullut paljon ja odotukset on kovia. Täällä kulkiessani mulle tuli yksi sellainen ajatus mieleen, jonka mä jo kerran oon videolle puhunut, niin puhun sen nyttenkin. Se on siitä ihmisen voimattomuudesta. Ja kun ihmiselle on luotu vaan kaksi kättä ja kaksi jalkaa, niin ja sitten vaan yksi paikka. Yksi tie, jota kävellä. Ja ihminen ei pääse. No noin mä voisin tosta ottaa sitten, kun tästä kerkien. Nää taitaa olla voitatteja, hyviä sieniä. Tai sitten nää on niitä toisia. En nyt ihan muista sen toisen tatin nimeä, mutta nekin on hyviä sieniä. Yksi tie, jota kävellä, niin ihminen ei pääse esimerkiksi kävelemään tätä tietä ja tota tietä. Se on yhtä aikaa. Ei, se on vaan mahdotonta. Ja koska ihmisellä on vain kaksi kättä, niin näitäkään ei voi tutkia samaan aikaan kuin videoi. Olisi kivaa, jos olisi edes yksi käsi lisää, niin voisi pistää tähän nyt ottaa yhdellä kädellä videon ja sitten kahdella kädellä halkaista nää ja tutkia. Mutta kun ei ole kuin kaksi kättä, niin on ajatellut, että tästähän voisi tietysti antaa Jeesukselle palautetta, että voisi pistää nämä säännöt uusiksi ja antaa vaikka neljä kättä ja edes sen kaksi paikkaa, jossa olla yhtä aikaa, että voisi kävellä tätä tietä ja tota tietä yhtä aikaa.
ja molemmissa paikoissa poimia 4 kädellä sieniä, niin kyllähän toi kori täyttyisi huononakin sienivuotena paljon nopeammin ja todennäköisemmin. Mutta sitten kun ihminen vaan nyt sattuu olemaan sellainen, että jos ihmisellä olisi nämä mahdollisuudet, niin ihminen on siihenkin tyytymätön. Jos mä saisin kävellä 2 tietä 4 kädellä yhtä aikaa, niin pian mä haluaisin mennä sille kolmannellekin tielle ja mahdollisesti haluaisin 6 kättä. Ihminen on luonnostaan sellainen, että on tyytymätön siihen, mitä saa. Ei tyydy siihen, että näin on hyvä ja Jumala on nähnyt tämän hyväksi näin. Minua ihan oikeasti harmittaa, että mä en pääse tutkimaan polkuja tämän tien varrella, vaan mun pitää kulkea tätä tietä. No, tuohan oli tietysti huumoria, mutta silti ihmiselle on luotu vain yksi tie, ja se on Jumalan sana. Ja se on luotu nimenomaan uskoville. Ja sitä tietä meidän pitäisi kulkea. Ja jos me tältä tieltä, tämä on nyt se Jumalan sana, tämä tie, ja jos me tältä tieltä poikkeamme tänne poluille, niin me emme voi kävellä sekä tätä tietä että tuota polkua yhtä aikaa. Se on 2 tien kävelemistä. Meidän pitää kävellä Jumalan sanassa. Ja pystyäksemme kävelemään siinä, me emme voi lähteä kävelemään tonne muualle. Meidän pitää palata aina Jumalan sanaan. Ja jos me eksytään tästä, niin se on ainoastaan Jumalan sana, joka osoittaa meille eksymyksen. Se ei ole meidän omat ajatukset tai omatunto tai meidän sydän. Se on Jumalan sana. Silloin meidän pitää palata tuolta tieltä. Tuolta kävelee nyt joku äiti lapsensa kanssa tänne päin tätä tietä, niin minäpä kierrän tänne, niin saan tämän videon tehtyä rauhassa. Lähden siis tieltä eksymykseen. Ja kun täällä ei sitten hengellisessä eksymyksessä löydä oikein kiintopistettä, sillä on eksynyt, niin jos ei sitä myönnä, niin sitten Jumala kurittaa ja täytyisi ottaa se kuritus vastaan ja myöntää, että okei, mä poistuin ja silloin palataan takaisin tuonne Jumalan sanaan. Vähän nyt häiritsi toi äiti lapsensa kanssa tuosta ja mun ajatus katkes, mutta yritetään nyt saada tähän sitä sanomaa. Palataan tielle, jospa se löytyisi sieltä. Se sanoma taas, sillä se on Jumalan sanoma. Silloin me emme kävele omissa sanomissamme. Ja nyt kun mä oon palannut tälle tielle, mä voin, tuolla ne kävelee kaukana. Yrittää löytää sen ajatuksen taas. Se on Jumalan sana, joka osoittaa eksymyksen eksymykseksi ja pimeyden pimeydeksi ja synnin synniksi. Kiusauksen kiusaukseksi. Ja kun me vaellamme totuudessa, niin me myönnämme Jumalan sanan totuudeksi ja pyhitymme siinä ja palaamme omilta poluiltamme tälle tielle. Jotta emme omassa voimassamme vaeltaisi. Sitten tuo Jumalan voima on Jumalan sana. Sillä hän toimii aina oman sanansa mukaisesti. Hän ei kykene valehtelemaan. Ja jos me olemme uskottomat, on Jumala kuitenkin uskollinen omalle totuudelleen.
ja kutsui uskotonta takaisin uskollisuuteen ja kuuliaisuuteen. Johanneksen evankeliumissa se sanotaan meille niin, että joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Siinä meille kerrotaan, mitä on usko poikaan. Se on kuuliaisuutta hänen sanoihinsa. Kun me uskomme Jeesukseen, me uskomme sen, mitä hän totuudeksi meille ilmoittaa. Ja kun me tahdomme valtaa hänen tahdossaan, niin ymmärrämme sen, että se mitä hän sanoo, on hänen tahtonsa. Emme tahdo poiketa hänen tahdostaan. Vaan palaamme sinne, kun ymmärrämme siitä poistuneemme. Tie. Siinä me elämme. Siinä me vaellamme. Ja se on Jumalan sana. Sillä eihän ihminen elä pelkästä leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Paavali opettaa tästä tiestä meille niin, että jos meillä jossain kohden on eri mieli, niin Jumala on siitäkin ilmoittava meille, kuinka asia on, kunhan vain vaellamme samaa tietä. Ja se on Jumalan sana. Kun Jumala ilmoittaa, mitä mieltä hän on asioistaan, hän ilmoittaa sen aina sanansa mukaan. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Jumalan sana on tie, totuus ja elämän sana, elävä sana. Kunhan vain kävelemme samaa tietä. Pyhät, pyhän yhteydessä pyhittyvät Jumalan sanassa, joka on totuus. Kun pyhän yhteyteen tulee riitoja, niin Jumala tahtoo, että riidat ratkotaan hänen tahdollaan. Ei omalla tahdolla ja omassa voimassa. Vaan hänen voimallaan, hänen tahdossaan, eli hänen sanallaan. Ja silloin Jumala osoittaa, kuka on riidoissa väärässä, kuka kutsuu tai kuka jo kävelee pois tieltä. Ja silloin hyvä paimen lähettää palvelijansa hakemaan eksymyksestä eksyneen, Jumalan sanasta eksyneen lampaan pois eksymyksestä. Ja ilmoittaa hänelle totuuden hänen vaelluksestaan. Ja silloin eksynyt joko palaa tai on palaamatta. Se on hänen oma asiansa. Ja Jeesus ei pakota seuraamaan häntä. Jos eksynyt tahtoo valtaa eksymyksessä omassa lihassa ja oman tahtonsa mukaisesti, unohtaen tahallisesti Jumalan tahdon, niin Jeesus antaa mennä. Sillä Jumala paaduttaa kenet tahtoo. Ja jos ihminen ei tahdo, ei Jumala tahdo pakottaa. Ja silloin ihminen on poistunut Jumalan sanasta. Ja Jumala tahtonsa mukaisesti paaduttaa tämän ihmisen sydämme, jos ei kuritusta vastaanoteta. Ja tahtonsa Jumala ilmoittaa omassa totuudessaan, eli Jumalan sanassa. Kun Jumala kurittaa, sen kyllä huomaa. Nyt Jumala kurittaa maailmaa. Ja se kyllä huomataan. Ja Raamatun mukaan maailma ei ota kuritusta vastaan, vaan saastuu saastumistaan ja lopulta ottaa pedon merkin ja uskoo valheen. Sillä ei rakasta totuutta, joka on Jumalan sana. Se on nyt, tänä päivänä, Jumala kurittaa maailmaa. Ja ihmiset tekevät valintansa itse. Se on meidän jokaisen oma valinta. Jumala kutsuu ja me joko vastaamme tai olemme vastaamatta.
Minä jään nyt poimimaan nämä pienet takit tästä talteen ja sitten menen takaisin tuonne eräälle pienelle asfalttitielle, jossa kulkee harvakseltaan autoja ja sieltä läheltä käyn katsomassa mun koivun punikkitatti apajan. Kiitos Jeesus. Aamen.